kuuntelet Heräämöä, Anni ja Niko ja Teemua ja nyt myös ihanaa Homo Penaa. Oikein hyvää huomenta. Jee! Täällä siis valtakunnan ykköshintti. Terve, huomenta. Meidän best gay friend. Saanko mä olla valtakunnan ykköshintti? Sä olet? Et Jani Toivola, eat your heart out. Joo. Niin viime vuotta. Siis se on oikeesti, mä tänään just katsoin sähköpostia, niin se on nyt niinku nähty. Se on niin, nähty se. Eikö ookin, munkin mielestä. Siis ihminen, joka uikutti vauvan perään monta vuotta ja sitten missä se vauva on vieläkään? Ei missään, ei näy, ei kuulu. Oh. Et silleen, I'm just saying! Että silleen, toisaalta onhan mäkin uikuttanut Brad Pittin perään monta vuotta, eikä mulla vieläkään sitä ole, että siitä mielessä, who am I to point fingers. Mutta mitä sulle kuuluu? Mitä? Hei, tosi hyvää. Mä mietin tänä aamuna sellaista asiaa, että mä perustaisin semmoisen Pili Riotin. Niin kuin tiedätkö, sellainen niin Pussy Riotin niin miesversio. Pili Riot. Mä niin mietin tätä. Niin kuin eilen oli siis Hiski-Jokerit-matsia. Jotenkin kukaan ei niin halua silleen puhua siitä, mitä viimeksi tapahtui. Mm. Oli se sellainen vittunujakka. Tiedättekö te, siellä jäällä, silleen vähän tapeltiin. Kun mä oon niin vähän tästä puhunut niin silleen, että tiedätkö, että kun perustetaan semmoinen teema-ilta, missä Päivi Räsänen puhuu sen 4 tuntia siitä, että kuinka esimerkiksi se, että mä menisin toisen miehen kanssa naimisiin, niin kaataisi yhteiskuntajärjestyksen. Mm-hmm. Mikä on tietysti hirveän kiva, että mulla on tällainen valta, totta, mitä mä en tiennyt, että kiitti päkää. Sit kukaan ei niinku puhu tästä pikkuväkivallasta tuolla urheilussa, kun sattumalta on niinku tää Suomen niinku pyhin asia, eli jääkiekko. Niin jos silleen niinku ollaan ihan hissuksiin, niin kaikki unohtaa, että silleen yksi yritti tappaa toisen silleen, että kaikki näkee. Et mun mielestä se on niinku aika hauska. Niin mä ajattelin, että seuraavaan matsiin mä perustan tämän Billy Riotin tai Penis Riotin, whatever have yeah you. Ja me mennään sinne keskellä jäätä tanssimaan ja huutamaan, että Teemu Selänne on homo. Niin katsotaan, mitä tapahtuu. Tiedätkö? Että olisiko se niinku pyhä häväistys. Vapauttakaa Teemu Selänne kaapista. Nimenomaan, että Teemu Selänteen munajako on kaikille. Että se kuuluu kaikille. Se on kansallisaarre. Se kuuluu myös Penan sänkyyn. Mielestäni tämä olisi tämmöinen aika jännä. Onko Teemu Selänne kuuma sun mielestä? No ei se kyllä ole, mutta olisi se ihan helvetin mahtavaa sellaisen kanssa päätyä panemaan, tietysti silleen ajatella kaikkia niitä juntteja siellä katsomassa silleen, Teemu Selänne imee munaa. Että voisiko se olla niinku, voisiko olla suurempaa hirveyttä. Ehkä ottaisin nauhalle, että pari tiltonisti päästäisin vähän julkisuuteen. Oho, hupsan. Se vuoti mun koneita, oh my god! Hei, mutta kuka on nyt kuumin? Jos mä haluaisin tietää, kuka on susta kuumin tällainen julkismies Ville Suomessa. Ville Peltonenko. Ai niinku Suomessa vai niinku yleensä? Suomessa. Voi vitsi, se on kyllä aika hankala. No sano joitain. Aika hankala. No kyllähän siis mun täytyy sanoa, että entinen puolustusministeri Stefan Wallin. Että onhan se mies, joka hallitti tykkejä. Että sillä lailla. Hei, mä oon hei, Homo Penaa, nyt ihan tiedäks, mä oon tykkimies. Ihanaa. Mä oon suuntaaja. Joo. Mä päätän, mihin se ampuu. Oho. Kuunta. Ihanaa. Eikö se ole? Oli sanoin, kun mä tuon aanoin siihen. Anyway. Mutta hei, mun on pakko kertoa. Mä aloitin siis maanantaina kokkikurssin miehille. Et mä oon nyt siis löytänyt semmosen väylän tutustua heteromiehiin. Ihanaa. Ihan mahtavaa. Mitä te teitte? Keski-ikä noin 70, sen verran on pakko kertoa. Kaikki kertoo, että miksi ne on siellä, niin kaikki sanoo silleen, vaimo ilmoitti. Ja sitten mä olin niin ainoa silleen, no kun mä halusin opetella tekemään ruokaa. Sitten mun suosikki oli Hannu, joka silleen, että no kun tuli avioero, niin mun on nyt pakko opetella. Ei, mä oon okei. Niin, no anyway, niin. Silitä Hannuja sano silleen, että mä voin tulla kokkaamaan sulle. Kato, mitä tapahtuu. Kyllä, mun suosikki oli ilman muuta siis Timo Kakkonen, joka rukoili, kun se rahka onnistuu. Se siis kiitti Jeesusta, että se onnistui sen rahkassa. Ei ole todella. Ihan siinä mun vieressä. Joo, mä olin silleen, että mitkä ihmeet maailmaan niin päin helvettiä, kun Jeesus huolehtii sun rahkasta. Tärkeä rahka. Hei, mikä Tyyrian kriisi. Nyt pitää sanoa, että Timo Rahka onnistumaan. Että kyllä mä olin silleen, että Timo kiitti, että yhtään et käytä tuossa niinku hyvissä resursseja, mutta olihan se Timo Rahka ihan hyvä, että kiitti Jeesus. Jotain otani rahkan. Että vähän on epäkohtia maailmassa, mutta Timo Rahka onnistuu. Että sillä lailla. Mutta mä tein itse parmesan lihapullia ton Kimmon kanssa, joka oli ehkä noin 85-vuotias. Ja
varmaan jotenkin niinku kotikiusattu, koska se oli silleen, voit sä rikkoa nää mun munat, koska mun vaimo ei ikinä anna mun rikkoa mun. Ei! Paljon sen Kimmo, go for it, vapaudu, jätkät oli rikkomassa rajoja. Nimenomaan niinku, ei. I broke Kimmo's balls, ettei sitä mitään. Se oli ihan kiva, joka maanantai 4 tuntia ollaan nyt tuolla porukalla. Homopena, hei, kiitos sulle ja hyvää viikonloppua. Hei, hyvää viikonloppua. Moi. Moikka. Moi.